Hyvää iltaa, hyvät tieteen ystävät, ja tervetuloa tänne Tiedekulmaan seuraamaan Studiogeneraalia sarjaa. Tarkistan ohjelmasta, mitä pitää seuraavaksi sanoa. Esittelee itsensä. Minä olen Markku Löytönen, maantieteen professori tuolta Kumpulan kampukselta ja hätääntynyt vanhus 1. maaliskuuta ensi vuonna alkaen. Eli viimeisiä kertoja viedään tässä. Ehkä seuraan ohjelmaa tarkemmin. Niin, sitten piti toivottaa tervetulleeksi paitsi teidät, myös kaikki heidät, jotka ovat siellä verkon päässä seuraamassa jälleen kerran aivan loistavan mielenkiintoisia esitelmiä täällä Helsingin yliopiston tiloissa. Meillä on tänään 2 puhujaa. Ja ensimmäinen puhuja on professori Hannu Sarjola lääketieteellisestä tiedekunnasta. Hannu on kehitysbiologian professori ja lastenpatologian ylilääkäri HUS-labissa. Hän johtaa myös terveydentutkimuksen tutkijakoulua, jossa on 1500 nuorta väitöskirjan tekijää. Hannu rakastaa suomen kieltä. Hän on mukana Duodecim-seuran sanastolautakunnassa kehittämässä lääketieteen termejä ja kirjoittaa muiden mukana lääketieteellisen tiedekunnan viikon juttu blogia. Sarjolan luento käsittelee sukupuolen määräytymistä. Se on nimittäin koko lailla monimutkainen juttu. Sen keskeinen viesti on, että eri lajeissa se tapahtuu hyvin monella tavalla. Geenien lisäksi siihen vaikuttavat usein ympäristö ja jopa sosiaaliset tekijät. Ja sitten tähän loppuun tietysti kaikkein tärkein asia. Hannu on mahdottoman innokas pyöräilijä. Ja lisäksi hän harrastaa vuorikiipeilyä, mutta hän on vajaavuorinen. Hän ei ole vielä kiivennyt kaikkia 8 huippua. Hannu, ole hyvä. Markku on aina yhtä kova vetämään, mutta mä oon tottunut siihen onneksi. Mun teema on sukupuolen määräytyminen ja sen mekanismit ja merkitys. Se on ihan yksinkertaisesti näin. Se on monimutkainen, mutta helposti ymmärrettävissä kuitenkin. Ja yhden ihmisen osalta Suomessa se on aivan yksiselitteinen. Ja se on eduskunnan puhemies. Riippumatta siitä, että onko se mies tai nainen, niin perustuslain mukaisesti häntä on pakko puhutella aina arvoisa puhemies. Eli siinä tätä kysymystä ei ole. Kaikkialla muualla se tulee paljon monimutkaisempana esille. Otetaan nyt nämä lisääntymisen 2 eri tapaa ensiksi. Se ensimmäinen on suvullinen, eli meidän tapa lisääntyä. Siittiö hedelmöittää munasolun ja siitä syntyvästä alkiosta, geeneistä tulee puolet äidiltä, puolet isältä. Ja tämän suvullisen lisääntymisen merkitys on siinä, että jokainen yksilö, joka syntyy tällä tavalla, on uniikki. Se tarkoittaa sitä, että jos te teette rikoksen ja sinne jää DNA-jälki, niin sitten poliisi ja oikeuslääkäri pystyy tunnistamaan, että kuka te olette. Eli vaikea päästä karkuun. Jos olisi muurahainen, joka tekisi jonkun murhan tai vastaavan, niin ei millään saataisi kiinni sitä muurahaista, koska ne on geneettisesti aivan identtisiä, koska ne lisääntyy suvuttomasti. Tämä on myöskin evoluution keino tuottaa uusia yhdistelmiä geeneille ja tällä tavalla kehittyä. Tämä toinen tapa on siis tämä suvuton lisääntyminen, jota kutsutaan myöskin neitseelliseksi, ja sitten tutkijat kutsuvat myöskin partenogeneettiseksi. Ja siinä munasolu erilaistuu, tai sitä vastaava solu erilaistuu ilman siittiön vaikutusta. Ja jokainen yksilö tämän takia on klooni siitä alkuperäisen yksilön solusta. Ja imettäväisillähän ei tätä lisääntymismuotoa ole tähän mennessä kuvattu, eikä varmaan tulla kuvaamaan. Joo, tämä ainutlaatuisuus on tässä tämä A ja O. Ja tämän takia kehittyneissä lajissa suvullinen lisääntyminen on siis pääsääntö selkärankaisissa, sen voima ja vahvuus näkyy myöskin ihmiskunnan vahvuutena, koska me ollaan pystytty levittäytymään ympäri maailmaa ja sopeudutaan ympäristöön, ja me ollaan erittäin niin kuin adaptiivisia
lähelle ei pääse kukaan muu kuin rotta. Joo. Sitten meillä on yksi tosi mielenkiintoinen ryhmä geenia, joita on vähän. Jos meillä on noin 13 000 geenia yhteensä, niin 200 geenia on semmoisia, jotka on leimautuneita. Se leimautuminen tarkoittaa sitä, että ne ilmenee ainoastaan silloin, kun ne on peritty isältä. Tai sitten toiset näistä 200 ainoastaan silloin, kun ne on peritty äidiltä. Nämä on semmoisia tärkeitä geenejä, koska ne estää sitten myöskin sen, että meitä ei voida lisätä neitseellisesti, koska mä tuun siihen mekanismiin kohta. Ja tämä liittyy siihen, että meillä alkaa jo sikiöaikana tämä sukupuolten välinen sota. Äidin geenit on keskeisiä ja välttämättömiä sikiön kehityksillä. Äiti kehittää sikiötä, mutta samalla pyrkii estämään sen kasvua. Ja sitten taas isältä perityt geenit pyrkii edistämään sitä sikiön kasvua tuottamalla istukan sille, josta se saa ravinteita ja pääsee sitten kasvamaan mahdollisimman isoksi, jotta se sitten pääsee syntymään sieltä. Ja nämä on ihan todellakin kauniisti eri koreissa. Ja tämä sota, vaikka se on tietysti leikkisä kuvaus tästä tapahtumasta, niin on sangen oikea termi. Eli äidin leimautuneet geenit kasvattaa sikiötä ja rajoittaa sen kasvua samanaikaisesti. Tai ne tarvitaan sikiön tulemiseen, muodostumiseen, mutta rajataan sitten sen kasvua. Ja sitten isän leimautuneet geenit edistää sen kasvua muodostamalla istukan. No niin, hyönteisessä heinäsirkassa ja muurahaisissa niin on yksi X-kromosomi ja silloin on koiras kyseessä, jos on kaksi, niin sitten on naaras kyseessä. Eli siis yhdellä kromosomilla pystytään, kromosomien lukumäärällä pystytään säätelemään sukupuolta. Ihmisellä on X ja Y. XX on nainen, XY on mies, ja sitten linnuilla on ihan samanlaiset Z ja W sukukromosomit, mutta siinä taas se menee ihan päinvastoin kuin ihmisillä, eli toisin sanoen saa kaksi samanlaista sukukromosomia on mies ja kaksi erilaista on sitten naaras. Et tässä on tämmöistä variaatiota hyvinkin paljon. No niin, siis me nähdään hirveä variaatio geneettistä määräytymistä, sukupuolen määräytymistä, mutta sitten tullaan vielä hyvinkin mielenkiintoiseen, että tähän määräytymiseen vaikuttaa myöskin ympäristö ratkaisevasti. Esimerkiksi alligaattoreilla tämän kehityksen aikainen lämpötila määrää sen, että tuleeko koiras vai naaras. Korkeassa lämpötilassa tulee naaras ja matalassa koiras. Eli siis sen, siitä riippuen, missä minä vuoden aikana alligaattori lisääntyy, niin tulee naaraita tai koiraita. Ja eräät kalat vaihtaa sukupuolta kesken kaiken. Tästä on hyvä esimerkki Napoleon kala. Sillä tapahtuu niin, että jos kalaparven johtava uros kuolee, niin tämä dominoiva naaras vaihtaa sukupuolensa urokseksi. Se on hyvin, tästä oli hyvä video mulla, mutta se, että tässä tilassa ei kuulemma näe sitä, että miten tämä niska paisuu ja sitten nämä värit tässä naaman alueella vaihtuu. Et siis, siinä on merkittävä. Ja sitten samanaikaisesti tietysti tämä lisääntymisprosessi, eli maiti- ja mätisysteemi vaihtuu täydellisesti. Sitten on semmoisia lajeja, joissa populaation tiheys vaikuttaa siihen, että tuleeko uroksia vai naaraita ja kaikkea tältä väliltä. No niin,
Sitten on tämä neitseellinen lisääntyminen, ja pitkään ajateltiin, että se on vain tyypillistä hyönteisille tai kasveille, ja sitä ei olisi lainkaan selkärankaisissa. No sitä ei tiettävästi ole ollenkaan imettäväisissä. Mutta nyt sitten on käynyt ilmi, että komodon varaani, joka on valtavan kokoinen selkärankainen eläin, jolla on vahvat leuat ja pystyy tappamaan melkein minkä tahansa vastustaja, niin se on tämmöinen fasilitoiva partenootti, eli siis tilanteesta riippuen se voi lisääntyä suvullisesti tai suvuttomasti. Se oli aika kova yllätys tuossa jokunen vuosi sitten. Ei varmasti tule jäämään viimeiseksi selkärankaiseksi, jolla on tämä kyky lisääntyä neitseellisesti. No niin, siis tässä on nämä perusmallit, eli meillä on siis X, Y, X, X ja sitä vastaava lintujen Z, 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 V, jossa kuitenkin tämä pari johtaa sitten eri sukupuoleen. Jos samanlaiset on, niin se on sitten uros ja sitten toisinpäin. Ja sitten on tämä kromosomiston määrä, yksinkertainen kromosomisto, uros ja kaksinkertainen naaras ja sillä lailla. Ja sitten on ympäristö ja yhteisön sosiaalinen tilanne. Ja nyt sitten tulee kaikista tärkeimmäksi, että mitä hiton järkeä tässä koko hommassa on. Että meillä on valtava spektri erilaisia sukupuolen määräytymiskeinoja, niin mitä se heijastelee? No se heijastelee sukupuolen valtavan tärkeitä merkitystä yksilölle, oli se mikä laji tahansa. Totta kai sukupuolen tarkoitus on houkutella yksilöt parittelemaan. Se on ihan itsestään selvä. Me ollaan kriisissä Suomessa ja monessa muussa Euroopan maassa sen takia, että ei ihminen halua enää paritella. Ja en mä tiedä, mistä se johtuu, mutta siinä on sekä miehissä että naisissa vikaa. Ei mennä hirveän pitkälle siinä, mutta miesten hedelmällisyys heikkenee ja naisten halukkuus vähenee. Että siinä on tämmöinen killing concept, joka on johtanut siihen, että me ollaan pudottu syntyvyysluvussa niin kuin samalle tasolle kuin meidän halveksima italialainen, jota pidettiin tämmöisenä heikkona esimerkkinä. Tilanteet muuttuu hyvin äkkiä tällä alueella. No joo, lisääntymisen lisäksi sukupuoli määrittelee yksilön aseman, käyttäytymisen, seksuaalisen käyttäytymisen ja psykologiset ja biologiset ominaisuudet. Se on hyvin vaihteleva se intensiteetti. Meillä on tämmöisiä machomiehiä ja hyvin korkeita tämmöisiä seksuaalisia naisia ja sitten on semmoisia, jotka on vähän maltillisemmin mitään. Mutta siitä huolimatta on aivan selvää, että tämä sukupuoli määrittelee hyvin voimakkaasti ihmisen kokonaisuutena. Ja oleellista on ymmärtää, että vaikka siis me ollaan binäärisiä, eli meillä on XXXY-rakenne, niin sen pohjalta indusoidaan sitten lukuisia eroja sikiön kehityksen aikana, jotka johtaa sitten miehen tai naisen sukupuoleen, tai sitten ei ollenkaan kumpaakaan, tai sitten jopa joskus harvoin kumpaankin. Ja mä nyt seuraavaksi käyn sitten sitä mekanismia läpi. Alkuvaiheessa kumpikin sukupuoli on siis samanlainen. Ja ensimmäinen kolmannes mennään tällä. Ja sitten vasta alkaa erilaistumaan joko kivekset tai sitten naisen sisäiset sukuelimet. Ja ne erilaistuu sukupuoliharjanteissa. Tässä on tämmöinen kuva siitä. Se on tässä, tämä on vaikea. Tässä näin tämä semmoinen punainen juoste. Ja siinä on sitten semmoinen harjanne, johon sitten ensiksi tulee sukusolut. Ja ne on olleet ruskoaispussissa. Ihmisellä on alussa kehitystä niin tämmöinen ruskoaispussi, joka sitten rappeutuu ja sukusolut menee tänne ruskoaispussiin, joka on täällä jossakin, joka ei näy tässä, pakoon sitä,
mielenkiintoisinta asiaa, joka koko elämässä on, ja se on gastrulaatio. Se tarkoittaa tapahtumaa, jossa määräytyy yläpää, alapää, vasen ja oikea akseli. Ja kaikki solut saa kohtalonsa. Eli silloin määritellään, että mistä solusta tulee munuaine, mistä keuhkoja ja niin poispäin. Kaikki tämän jälkeen on pelkkää mekanismia. Se on vuorovaikutusta, vuorovaikutuksen perä, joka on ohjelmoitu jo näihin soluihin itsestään. Ja jotta sitten ihminen voi saada jälkeläisiä, meillä pitää olla täyskykyisiä kantasoluja, ja semmoisia ei jää oikeastaan kastrulaation jälkeen sikiöön. Sen takia ne on olleet siellä ruskuaispussissa piilossa nämä solut, jonka jälkeen ne vaeltaa tässä alkusuolen seinämää tänne sukupuoliharjanteisiin ja käynnistää niiden erilaistumisen siitä riippuen, että kumpi on uros ja kumpi naaras, tai mies ja nainen. Ja sen miehisen sukupuolen määrää tämmöinen Y-kromosomissa oleva kivesten erilaistumistekijä, eli SRY. Se ei sen kummallisempaa ole. Ylipäänsä Y-kromosomissa on hirveän vähän geenejä. On lajeja kuten kenguru, jossa ei ole enää yhtään, tai yksi ainoa. Se johtuu siitä, että kun sillä ei ole sitä mahdollisuutta pariutua samaan tapaan, kun muut kromosomit pariutuu ja vaihtaa tekijöitä, niin se rapistuu vähitellen. Tämän näköisen molekyylin perusteella sitten niin lähtee miessukupuoli kehittymään. Yksi ainoa molekyyli. Sitten aina sanotaan, että naissukupuoli on se perusmuoto, eli that default, ja se pitää paikkansa. Et tästä naissukupuolesta indusoidaan mies, ja siinä induktiossa on monta vaihetta, mutta myöskin naissukupuoli indusoidaan, siinä on tämmöinen Wnt-signaaliperhe keskein. Mutta koska miehen sukupuolten kehittymisessä on paljon useampia vaiheita kuin naisen, niin miessukupuolen määräytymisessä on huomattavan paljon enemmän häiriöitä kuin naisen sukupuolen määräytymisessä. Eli jos meillä on tämmöisiä epäselviä sukupuolia, niin se on melkein aina geneettisesti mies, josta ei ole sitten tullut miestä. Erilaistuminen käynnistyy siinä sukuharjanteen kohdalla kahdesta eri putkesta, ja meillä on muistisääntö. Se naisen putki on Frau Müller. En osannut panna tähän sitä U-umlauttia, mutta sitten miessukupuolen käynnistyminen alkaa Herra Wolfista, eli Wolfin tiehyestä. Ja sinne alkukolmannekseen asti sikiöt on täsmälleen samannäköisiä. Et sitä on ihan turhaa lähteä arvailemaan, että kumpi on kyseessä, koska se pitää tehdä se noin tutkimus geneettisesti, jos semmoinen tarve tulee. Ja näiden kahden putken ympärille kehittyy munasarja, sitten kohtu ja vagina, ja sitten pojassa kivekset, prostata. Se on suhteellisen yksinkertainen se loppuprosessi tästä eteenpäin. Ja ne rakenteet, joita ei tarvita, eli toisin sanoen Wolfin tiehyt, se häviää muutamia osia lukuun ottamatta, joka on virtsaputki, niin naisilta ja vastaavasti Müllerin tiehyt regressoituu miehelle. Se menee sitten kahta eri reittiä yksinkertaisista rakenteista monimutkaisiin kokonaisuuksiin aikuisessa ihmisessä. Ja mä näytän tässä seuraavassa, miten samanlaista aiheesta tehdään. Tämä on yksi esimerkki niitä tyypillisiä kehitysbiologisia tapahtumia, jotka on muokanneet meidät. Meillä on siis ensin tämä samanlainen vaihe, eli indifferentti vaihe. Se on se raskauden ensikolmannes. Sitten kehittyy geneettisesti XY-yksilöstä mies ja XX-yksilöstä nainen. Ja nyt otetaan ensimmäiseksi tämä indifferentti vaihe. Siinä on meillä nähtävissä genitaalikyhmy, kloakkipoimu ja siis viemärisuolen aihe, loppupää toisin sanoen. Ja sitten siellä tulee peräaukko, jakaantuu tänne taakse. Tuohon noin. Siihen tulee väliliha tähän väliin. Ja
sitten tästä alkaa virtsateiden ja genitaalien erilaistuminen tästä kalvosta, tästä osasta. Ja sitten siinä vaiheessa, kun tämä samanlainen vaihe päättyy, niin kummallakin sukupuolella on tämä rakenne. Älyttömän yksinkertaista. Siis tämän näköistä on siis, kun mä katson ruumiavauksessa, niin on noin 10 viikkoista, raskausviikkoista sikki. Ja siitä eteenpäin mies kehittyy näin. Eli tämä kyhmy muodostaa terskan. Sitten tästä tämmöisestä ylemmästä urogenitaaliaiheesta kasvaa peniksen varsi. Sitten sen alapinnassa oleva aukko kuroutuu umpeen. Se on kuvattu tässä näin. Tässä on tämä urogenitaalikalvo keltaisella. Niin näette, että se menee kiinni. Ja terskassa ei ole tämmöistä aukkoa ollenkaan, vaan ohjelmoitunut solukuolema tekee sen reijän tappamalla nämä solut, jotka on tuossa etupäässä, eli terskan alueella. Sangen yksinkertainen, mutta tässäkin on se nähtävissä jo useilla ihmisillä epämuodostumia, eli tämä aukko jää auki ja sitten sen takia virtsa tippuu väärään paikkaan. No sitten nainen on taas huomattavasti yksinkertaisempi. Tämä miehen terska-alue rupeaa kasvamaan, kääntyy hieman alaspäin ja siitä tulee klitoris. Eli terska ja klitoris on sama asia. Ja sitten näistä viereistä poimuista, jotka on tämän urogenitaalisinuksen vieressä, tulee isot häpyhuulet ja sitten tästä poimun reunasta tulee tämä pienet häpyhuulet. Ja tämä välitila tässä näin kasvaa vaginaksi. Ja se on sitten yhtäkkiä täysin erinäköinen, kun lapsi syntyy. Ja näitä on näitä kromosomivikoja paljon. Mä en nyt niihin käytä hirveän paljon aikaa, mutta se, että niihin liittyy erilaista sikiöaikaista kuolleisuutta, joka ei liity näihin genitaaleihin, vaan siis esimerkiksi Turnerissa X-kromosomin, yhden X-kromosomin puuttumisen takia. Sillä tavalla niin nämä on vain osa isompia epämuodostumaa kokonaisuuksia. Äärimmäisen harvoin, nyt pitää sanoa, että mä en ole nähnyt koskaan, niin meillä on kaksineuvoinen ihminen, jossa on siis miehen aidot genitaalit ja naisen aidot genitaalit. Ja se johtuu siitä, että varhaisessa vaiheessa sikiön kehitystä on tapahtunut virhe, jossa yksilöön tulee kromosomien väärän periytymisen seurauksena niin kuin X, Y ja X soluja. Ja tässä on yksi esimerkki siitä, miltä näyttää näiden todellisten hermafrodiittien genitaali. Siinä on niin kuin penis ja sen alla vagina, joka sitten yrittää sieltä tulla esiin. Se tulee siis Hermes ja Afrodiitti, eli hermafrodiitti. Sitten meillä on joukko intersex-tekijöitä tai henkilöitä, jotka niin kuin on joko feminiinisia intersex-henkilöitä tai maskuliinisia intersex-henkilöitä. Ja niiden syntymisen taustalla on erilaisia asioita, joista ehkä tavallisin on tässä feminiinisessä interseksissä tämä lisämunuaisen kuorikerroksen ylitoiminta. Ja nämähän on tietysti asioita, jotka niin kuin vaatii lääkitystä syntymän jälkeen. Ja maskuliinissa on sitten hyvin erilainen joukko ja suuri joukko erilaisia poikkeamia, jotka niin kuin on joko lieviä tai sitten vaikeampia. Ja ylipäänsä nyt me ollaan tilanteessa, jossa meillä on yksi keskeinen asia, eli se, että meille syntyy viikoittain Helsingissäkin lapsia, joilla on epäselvä sukupuoli syntyessä, ja mitä heille pitäisi tehdä. Ja nyt mun pitää sanoa, että mä olen lasten patologi, niin mä en hoida heitä. Ja jos joku täältä hoitaa heitä, niin ehkä olette viisaampia kuin minä, koska mä olen aika hämmentynyt aina siinä tilanteessa, kun joutuu tämmöisiä asioita selvittämään. Ja otetaan se fakta, että meillä on hyvin erilaisia tekijöitä, jotka vaikuttaa sukupuolen määräytymiseen.
Ja siihen vaikuttaa sekä kromosomit että ympäristö, ja se voi jopa tilanne vaihtua elämän aikana myöhemmin. Mutta se, että me ei tiedetä ollenkaan kaikissa tapauksissa, että mistä johtuu, että meillä on tämmöinen intersex-tilanne. Se voi olla joku tämmöinen altistuminen sikiökehityksen aikana. Sitten meillä on vielä, jos mennään tästä pidemmälle, meillä on yksi prosessi, josta mä haluan puhua, ja se on se, että meillähän sukupuolen määräytymiseen liittyy myöskin tietyn tasoinen löyhempi tai kiinteämpi henkisen sukupuolen identiteetin tai seksuaali-identiteetin määräytyminen. Ja siinähän on valtava variaatio sitten, joka on suurimmaksi osaksi täysin riippumaton niin kromosomeista. Joo, eli nämä vaikuttaa. Ja osassa on geneettinen tauti, osassa niin ei. Ja meillä on hyvin suuri joukko lapsia, joilla on epäselvä sukupuoli. Ja mitä heille pitäisi tehdä? Ainakin hätiköiden ei tule kuin. Ja silloin lähdetään siitä, että syy pyritään selvittämään, että mikä on aiheuttanut tämän sukupuolen epäselvyyden. Ja odotellaan sitä, että lapsi kasvaa ja hoidetaan tarvittaessa hormonikorvaushoito tai tämmöinen, joka on välttämätön tämän lapsen normaalin kasvun kehityksen kannalta. Mutta sitten antaa tämän lapsen saada oma identiteettinsä ajan myötä. Mä muistan silloin, kun mä valmistuin lääkäriksi, niin siinä hyvin nopeasti käytettiin veistä ja päätettiin, että mikä tästä tehdään. Ja sehän on täysin väärin, koska se ei sitä... Voidaan korjata sukupuoleen, mutta kuka tietää, että korjataanko se oikeaan suuntaan vai väärään suuntaan. Joo, eli tämä on iso kysymys ja siihen on varmaan paljon enemmän kysymyksiä kuin vastauksia. Kirurgit lähtee siitä, että se on helpompaa leikata lapsi kuin sitten myöhemmin ja mistä sen tietää, että mihin suuntaan tehdään se oikea operaatio. Ja sitten voidaan lähteä siitä, että jos tehdään tämmöinen mutilaatio, vaikka tehdään hyvässä hengessä, niin se voi aiheuttaa kärsimystä lapselle ja olla karhun palvelus. Ja sitten voidaan lähteä siitä, että jos annettaisiin vaan olla ja antaa lapsen kasvaa ilman, että tehdään yhtään mitään. Se on varsin järkevä ajatus, koska ei meidän tarvitse olla samasta puusta veistettyjä kaikki. Joka tapauksessa diagnostiikkaa pitää tehdä. On olemassa tietty protokolla, jossa karsitaan tai tutkitaan kaikki nämä tämmöiset tavalliset tunnetut taudit ja vähän harvinaisemmatkin. Sen takia, että niille on olemassa hoitomahdollisuuksia. Ja tällä tavalla taataan se, että tämä lapsi ilman, että puututaan kirurgisesti tähän sukupuoleen, niin pystyy kasvamaan sitten ja kehittymään muiden lasten tapaan. Ja tämä on musta tärkeä asia, että me päästään niin kuin tähän diagnoosiin, oikeaan diagnoosiin ja sitten antaa ajan kulua ja katsoa, mitä tästä seuraa. Ei kun moninaisuus on kauneutta tässäkin asiassa. Kiitos. Kiitos Hannu. Me jatkamme seuraavalla esityksellä ja yleisökeskustelu seuraa sitten kummankin esityksen jälkeen. Illan toinen puhuja on Leena Maja Rossi. Hän on sukupuolen tutkimuksen yliopiston lehtori Lapin yliopistossa, mutta palaa meille tänne Helsinkiin, mistä hän on lähtöisin, hyvin pian. Hän on ollut akatemian tutkijatohtorina, Suomen New Yorkin kulttuuriinstituutin johtajana sekä vieraillut ja opettanut muun muassa New York Universityssä ja Parsons New Schoolissa. Hän on alkuperäiseltä koulutukseltaan taidehistorioitsija ja väitteli jännittävällä yhdistelmällä taidehistoriaa ja naistutkimusta. Rossin erityisalaa on tutkia sukupuolten seksuaalisuuksien visuaalisia esityksiä sekä nykytaiteessa että mediakulttuurissa. Hän on erityisen perehtynyt queer-teoriaan ja intersektionaalisuuden kysymyksiin, joista kuullaan luennossakin. Hänen luentonsa rakentuu kolmeen teemaan: sukupuolen moninaisuus, seksuaalisuuden joustavuus ja kun sukupuoli ei riitä. Ja sitten loppuun ne tärkeät asiat, kun Hannu kiipeää vuorelle näin, niin Leena-Maija istuu kotona
Hän on siis oman ilmoituksensa mukaan sohvis, eli sohvaperuna, raaputtaa kissaansa ja katsoo televisiosta, kun Hannu kiipeää vuodelle. Leena-Maija, ole hyvä. Kiitos. Lähtisikö se tuosta? No niin, kiitoksia. Kiva nähdä täällä näin paljon yleisöä. Kuulemma lisää on nurkan takana. Ja haluaisin kiittää nyt kutsusta tietysti tähän Studia Generaliaan, koska tässä ymmärtääkseni nyt puhuu todellakin enimmäkseen lähes tulkoon ainoastaan Helsingin yliopiston tutkijoita. Mä oon nyt täällä sitten tämmöinen vieraileva tutkija. Ja mä oon myöskin erityisen iloinen tästä tilaisuudesta, koska itse edustan oikeastaan määrittelisin, että yhteiskunnallista humanismia, ja aika harvoin on itse asiassa tilaisuus päästä sitten luonnontieteilijöiden kanssa keskustelemaan, eli nyt on tosi mielenkiintoista ja jännää päästä sitten Hannun kanssa juttusille, ja te saatte tästä nyt varmaan toivottavasti aika monipuolisen tämmöisen kaksoisvalotuksen aiheeseen. Mä olin nyt sitten, kun tässä oli tämä rajansa kaikella kattoteema koko luentosarjalla, niin ajattelin laittaa tuohon tuollaisen sallivan kysymyksen tuohon loppuun. Muuttuva sukupuoli, moninainen seksuaalisuus, ei mitään rajaa, kysymysmerkki. Ja katsotaan, mitä me tästä saadaan irti. Eli nyt kun Hannu tuossa alusti tosi tarkasti tästä biologisesta puolesta, kromosomeista ja ruumiillisuudesta siinä mielessä, niin sanon heti, että mun tonttia tässä nyt sitten on todellakin tämä tämmöinen yhteiskunnallinen, sosiaalinen, kulttuurinen puoli liittyen sukupuoleen ja seksuaalisuuteen. Ajattelin, että tässä nyt tämän illan kuluessa sitten liikutaan aika kiinnostavalla tavalla tästä kromosomeista identiteetteihin ja puhutaan siitä, miten sukupuoli on sekä ruumiillisuutta että kulttuuria. Ja oma ymmärrykseni sukupuolesta on hyvin kontekstisidonnainen. Niin kuin meillä kulttuurin tutkimuksen puolella sanotaan, eli tarkoitetaan sitä, että sukupuoli on myös aina ajallista ja paikallista. Eli jos mietitään sitä, miten me sukupuolta ymmärretään nyt, vaikkapa täällä meillä Suomessa, laajemmin länsimaissa, niin muutos siihen, miten siitä on ajateltu ihan vaikkapa 400 vuotta sitten, on aika iso, puhumattakaan sitten, jos mennään ajassa vaan kauemmas taaksepäin. Nämä käsitysten muutokset on aika radikaaleja, ja myöskin tietysti sitten sukupuolen teoretisointi, se miten sukupuolta mietitään ihmistieteissä, juuri humanistisen ja yhteiskuntatieteellisen tutkimuksen puolella, niin sehän on laajentunut koko ajan. Niin kuin tuossa esittelyssä mainittiin, että mä olen aikoinaan väitellyt sekä taidehistoriasta että naistutkimuksesta, niin tutkimusalan nimihän on jo muuttunut Suomessa sukupuolen tutkimukseksi aivan virallisesti. Myöskin puhutaan feministisestä tutkimuksesta silloin, kun halutaan erityisesti painottaa tiettyjä poliittisia kysymyksiä, joita tähän tutkimusalaan liittyy. Ja sitten itse olen myös pitkään edustanut niin sanottua queer-tutkimusta, joka on lähtenyt liikkeelle erityisesti seksuaalisuuden kriittisestä tutkimuksesta, eli myös seksuaalisuuden moninaisuuden ja epänormatiivisuuksien tutkimisesta. Eli ala muuttuu todellisuuden mukana, ja jos ajatellaan ihan laajasti yhteiskunnallisesti, niin sukupuolihan muuttuu silloin, kun meidän kieli, tapa kielellistää ja sanallistaa sukupuolta muuttuu, ja erilaiset käytännöt liittyen sukupuoliin muuttuu. Ja suomen kielestähän hirveän usein sanotaan, että suomi on hyvin sukupuolineutraali kieli. Ja tottahan on se, että meillä on tämä yksi hirveän hyvä persoonapronomini hän, joka ei sinällään kerro sitten sen kolmannen persoonan sukupuolesta mitään. Ja tämä usein helpottaa asioita, mutta tietysti sitten, jos ollaan erityisen kiinnostuneita jonkun sukupuolesta, niin voi myöskin vähän olla siinä
siinä esteenäkin sen niin sanotun tiedon saamiselle. Mutta suomen kielessähän jo sukupuolisana sinällään korostaa kaksijakoisuutta. Ja nyt meillä onkin tämä mielenkiintoinen uudissana. Muun sukupuolisuus, jota on alettu käyttää viime aikoina aika laajastikin, alkaa olla jo käytössä myöskin mediassa ja ihmisten itse identifikaatiossa siinä, miten he itse itsensä mieltää. Nyt kun Hannu puhui tuosta binäärisyydestä kromosomitasolla, niin tietenkin se pitää paikkansa, mutta sitten jos me aletaan miettiä ihmisten niin sanottua elettyä sukupuolta, eli sitä, mihin he itse samastuvat, mistä he erottuvat, miten he mieltää oman ruumiillisuutensa. Ja niin kuin nyt vaikka tuossa tuli tuosta intersukupuolisuudesta jo noita esimerkkejä, niin sitten huomataan, että tämä todella, niin kuin Hannukin sanoi, että tämä ilmiö monimutkaistuu koko ajan ja moninaistuu koko ajan. Eli nykyään puhutaan hyvin paljon transsukupuolisuudesta, transihmisten oikeuksista, ja tälle transsukupuoliselle on nyt sitten kehitetty vastintermi sissukupuolisuus. Eli jos maailmaa katsotaankin transihmisten näkökulmasta, niin keitä on ne muut, jotka ei ole transihmisiä? No ne ovat sisihmisiä, jotka ovat niin sanotusti samalla puolella sitä sukupuolijakoa, kun aikaisemmin ollaan ajateltu, että trans on siellä toisella puolella. No sitten tietysti on myös sellaisia kokemuksia ja elettyä ruumiillisuutta, että ihmiset kokee itsensä sukupuolettomiksi. Eli ei oikeastaan identifioidu mihinkään niin sanotusti tarjolla olevaan sukupuoleen. Ja mitä enemmän itse mietin tätä sukupuolen kysymystä, niin sitä tärkeämmäksi mulle jotenkin alkaa tulla se ihmisten itsemäärittelyn kysymys, mihin Hannukin itse tosi hienosti viittasi tuossa, kun ajatellaan intersukupuolisia lapsia ja heidän hoitoaan, ja sitten mahdollisesti ihmisiä, jotka edelleen aikuisina vaan haluavat pysyä intersukupuolisina, niin tähän liittyy moniin muihinkin eroihin. Et kannattaa kuunnella ihmisten itsemäärittelyä, kannattaa kuunnella sitä, mikä heidän oman tulkintansa mukaan on se eletty sukupuoli. Ja niin kuin humanistisessa ja yhteiskuntatieteellisessä tutkimuksessa usein sanotaan, niin meille tutkijoille yksi kysymys on se, että miten sukupuolta tehdään. Eli minkälaisilla merkeillä me itse kukin joka päivä jotenkin muille ihmisille esitetään sitä, että mitä sukupuolta me ajatellaan, että me itse ollaan. Millaisista merkeistä me tunnistetaan sukupuoli? Se oli varmaan Freud aikoinaan, joka sanoi, että sukupuoli on ensimmäinen asia, joka vastaantulijasta käy ilmi, ja se tunnistaminen tapahtuu hyvin nopeasti. Freudin aikoihan tietenkin näin varmaan usein olikin. Muoti oli hyvin toisenlaista siellä toisessa vuosituhannen vaihteen Viinissä, missä Freud eli pitkään teki työtään. Mutta nyt jos me ajatellaan vaikka ihan meidän yhteiskuntaa, niin kyllä tulee arjessa vastaan paljon ihmisiä, joiden sukupuolta me ei välttämättä tunnisteta. Ja voi olla ihan hyväkin asia, että me ei myöskään liikaa oleteta siitä. Mä tosiaan olen toisella jalalla aika tukevasti tuolla taiteen ja visuaalisen kulttuurin tutkimuksessa kiinni. Ja ajattelin ottaa nyt sitten, Hannulla on ihan toisenlaisia kuvia, niin ajattelin ottaa tähän pari taidekuvaa iloksenne kuvittamaan tätä sukupuolen kysymystä. Tässä on Kari Soinio-nimisen taiteilijan kaksi teosta, joista halusin esittää vähän, just tämmöset, niin kun käyttää niitä esimerkkinä erilaisista sukupuolen tulkinnoista. Ja tämä kuva, joka nyt kohtalaisen hyvin tässä betoniseinällä näkyy, niin tämä on usein yleisön tulkinnoissa ollut aika ambivalentti, tämän kuvan esittämän hahmon sukupuoli. Kuinka moni teistä ajattelisi, että tässä on nuori puberteettinen tyttö tässä kuvassa, tai nuori nainen? Aika moni. Entäs nuori mies? Oikeastaan menee aika lailla
tasoihin nämä näkemykset. Ja tämä nyt esimerkkinä siitä, että minkälaista tämä sitten on tämä meidän sukupuolen tulkinta ja minkälaisiin vihjeisiin perustetaan meidän näkemyksiä. Alastomasta ruumistahan voisi ajatella, että on aika helppo tulkita sukupuolta, mutta tässä kuvassa ei nyt esimerkiksi näy penistä. Tämä on itse taiteilijan oma kuva ja hän oli siis nimeltään Kari Soinio. Ja tässä hänen toinen oma kuvansa. Näillä kuvilla on noin 15 vuotta ajallisesti väliä ja tässä on taiteilijan yhtenä ajatuksena ollut myös ikääntyvän ruumiillisuuden kuvaaminen, mutta tässä jälleen poseeraus on ehkä sellainen, mikä miellettäisiin aika feminiiniseksi, mutta sitten tässä korostuu myös vaikkapa ruumiin karvoitus, joka meillä kulttuurisesti on suhteessa naisiin vähän semmoinen no-no-asia, että ei pitäisi jättää ainakaan noihin jalkoihin kasvustoa näin paljon. No, tässä siis pari esimerkkiä myöskin siis todellakin siitä, että miten me mietitään feminiinisyyttä ja maskuliinisuutta ja miten me mietitään näitä. Nehän on sellaisia niin kuin kulttuurisia merkityskimppuja, joita me sitten liitetään naisiin ja miehiin. Ja usein tämä tapahtuu aika normatiivisella tavalla. Ajatellaan, että no, naiset nyt on ja naisten kuuluisi olla feminiinisiä tai että miehet on jotenkin luonnostaan yksinomaan maskuliinisia ja jos eivät ole, niin sitten ovat jotenkin epäonnistuneita miehiä. Ja tämähän on esimerkiksi semmoinen normatiivinen käsitys, jota sukupuolen tutkimuksessa hyvin laajasti on pyritty haastamaan ja kritisoimaan ja keskustelemaan siitä, että itse asiassa tämähän on nämä kulttuurisia sopimuksia ja maskuliinisuutta ja feminiinisyyttä esiintyy monella tavalla erilaisissa ihmisissä. Yksi esimerkki semmoisesta naismaskuliinisuudesta, joka itselleni on ollut hyvin kiinnostava tutkimuskysymys, on vaikkapa suomalaisen agraarikulttuurin idea siitä, minkälainen työteliäs maalaisnainen on, mihin kaikkeen hän ruumiillisesti pystyy, miten hänen on oltava vahva ja selvittävä oikeastaan ihan samalla tavalla hyvin monista sellaisista niin kuin maaseudun töistä kuin miehenkin. Ja sitten taas miehiin liittyvä feminiinisyyttähän voi olla esimerkiksi monenlainen tunteiden näyttäminen, tunteiden osoittaminen, mutta sitten myös ihan ruumiilliset eleet, jotka saattaa mennä vastaan sitä sellaista maskuliinisten asentojen odotushorisonttia. No, sitten tässä on tämmöinen monimutkainen tieteellinen tutkimuksellinen lainaus filosofi Judith Butlerilta, joka on ollut hyvin vaikutusvaltainen tässä omalla tutkimusalallani. Ja hän kirjoittaa seksuaalista halusta ja siitä, miten sitä sosiaalisesti koko ajan myöskin hyvin vahvasti heteroseksuaalisoidaan, asetetaan sellaista normia, että kaikkien oikeastaan kuuluisi olla heteroita ja kaikkihan ovat, jollei toisin mainita. Ja Butler on nyt sitten tätä pitkään jo problematisoinut tätä asiaa ja painottanut hyvin paljon sitä, että itse asiassa juuri nämä niin sanottu maskuliininen ja feminiininen on kulttuurisesti tuotettuja asioita, joita koko ajan asetetaan vastakkain niin, että me sitten opitaan liittämään ne ihan tietyllä tavalla miehiin ja naisiin. Ja silloin, kun sanotaan, että joku asia on kulttuurista ja yhteiskunnallista, niin silloinhan me puhutaan siitä, että asioita voidaan myös muuttaa ja niitä voidaan tehdä toisin. Ja meidän ei tarvitse ajatella, että tämä on nyt joku kiveen hakattu asia, joka ei milloinkaan tule muuttumaan, eikä voi toimia toisin meidän arjessa. Ja niinpä puhutaan sitten paljon niin sanotusta sukupuolen toisin tekemisestä tai vastakarvaan tekemisestä. Ja tietenkin, jos nyt vaikka mietitään tätä muun sukupuolisuus-termiä, sitä, että ihmiset asettuvat vastahankaan tätä vahvaa binääristä järjestystä vastaan, ja ilmentävät kaikin tavoin omalla olemisellaan, että he ei tällaiseen järjestykseen kuulu. Heidän eletty sukupuolensa on jotenkin toisenlainen. Niin meillähän meidän nykykulttuurissa tämä alkaa olla jo semmoinen ihan
melkein sanoisin, että tavanomainen ilmiö. Jos mä ajattelen vaikka mun omia opiskelijoita ja heidän monen heistä tapaa tehdä omaa sukupuoltaan ja esittää omaa elettyä sukupuoltaan. Mutta tämä ei tietenkään ole vaan nyt pelkästään mikään tämmöinen viimeisten 20 vuoden aikana kehitetty asia, vaan sukupuolen moninaisuutta on tietenkin ollut aina. Ja halusin sitten ottaa oikein tämmöisiä taidehistoriallisia esimerkkejä tähän, pari kappaletta. Kaksi suomalaista naistaiteilijaa, Beda Shanshans ja Ellen Teslef. Shanshans tässä vasemmalla maalatussa omakuvassaan ja Ellen Teslef sitten poseeraa tuossa valokuvassa. Ja nämähän on siis 1800-luvun lopulta molemmat, maalaus ja tämä valokuva. Nämä on Astrid Gilmanin taidehistorioitsija kollegani tuoreesta väitöskirjasta. Ja mielestäni kuvittavat hyvin sitä ajatusta, että on ollut aivan mahdollista myöskin 1800-luvun lopulla naistaiteilijoille miettiä omaa sukupuoltaan vastoin niitä sen ajan feminiinisyysihanteita. Jo taiteilijan ammatin valinta itse asiassa silloin oli tietynlainen sukupuolen toisin tekemisen esimerkki, että nämä naiset lähtivät tällaiselle alalle, että he kouluttautuivat ulkomailla, että he elivät itsenäistä elämää. Ja tietenkin molemmat naiset sitten myöskin tällä ulkoisella habituksellaan viestivät tietyn tyyppistä maskuliinisuutta ja ehkä identifikaatiotaan pikemminkin aikansa miestaiteilijakollegoihin kuin sitten joihinkin feminiinisyyden tyyleihin. Ja tässä vielä sitten Ellen Teslef katsoo meitä vakaasti oman sukupuolensa tekijänä. Hän otatti itsestään lukuisia tällaisia valokuvia, joihin hän oli sonnustautunut hyvin, hyvin yksinkertaisiin, aika maskuliinisiin asuihin ja myöskin sitten ystäviensä kanssa heillä oli erilaisia tällaisia sukupuoleen liittyviä roolileikkejä. Tämä nyt sitten tämmöisenä historiallisena virikkeenä tähän teemaan ja tavallaan myös todentamaan sitä, että tämä sosiaalinen ja kulttuurinen sukupuoli on ollut hyvin moninainen asia oikeastaan kauan. Sitten mä halusin sanoa jotain, kun kerran puhutaan sukupuolesta, niin myöskin seksuaalisuudesta, koska vaikka sukupuoli ja seksuaalisuus ei ole sama asia, niin mehän tiedetään, että ne hyvin monella tavoin kietoutuu toisiinsa ja muotoilevat toisiaan. Niinpä sukupuolen tutkimuksessakin on usein otettava jotenkin sitten kantaa seksuaalisuuteen niin ikään tutkimuskohteena. Tämä heteroiden hyvin vahva normiasema on tietenkin sellainen ilmiö, jota hyvin, hyvin monet tutkijat on viime vuosikymmeninä peranneet juuri sen queer-tutkimuksen piirissä. Heteroudestahan on sanottava se heteroseksuaalisuudesta, että koko termi on verrattain uusi, tavallaan tämmöinen kuin moderni termi, ollut käytössä vasta 1860-luvulta lähtien, kun muutenkin seksologia alkoi muotoutua tieteen alana ja alettiin kehittää näitä spesiaalitermejä merkitsemään niin kuin seksuaalisuuden erilaisia puolia ja piirteitä. Ja se ymmärrys seksuaalisuudesta on myös muuttunut aikojen saatossa niin, että kun sitä aika pitkälle miellettiin ikään kuin tekojen kautta, jotka saattoi sitten myöskin sallia, tai miehille esimerkiksi saatettiin sallia joissakin kulttuureissa hyvin selkeästikin, vaikkapa sellaiset teot, joita me nyt pidettäisiin homoseksuaalisina, koko termiä ei ollut olemassa, mutta totta kai oli olemassa sitten normistoa ja koodistoa siitä, että mikä kuului ikään kuin yhteisön normien piiriin ja mikä ei, mutta nämä kooditkin on tietysti muuttuneet ajasta ja kulttuurista toiseen. No nythän me mielletään seksuaalisuuskin sitten samoin kuin sukupuoli, niin hyvin tälle identitaarisesti. Eli me ajatellaan, että yksilöllä on jonkunlainen identiteetti ja siihen sitten liittyy kaikenlaisia oletuksia ja normeja.
Ja homoseksuaalisuus niin ikään terminä aika saman ikäinen kuin tämä heteroseksuaalisuus. Ja nyt on aika mielenkiintoinen semmoinen tutkimuksellinen näkemys, että homoseksuaalisuudesta ryhdyttiin puhumaan tietyllä tavalla ja määrittelemään sitä tietyllä tavalla, jotta saatiin tämmöinen ikään kuin vastapari heteroseksuaalisuudelle, jotta pystyttiin kertomaan, että mitä on normaalia, mitä taas mikä ei ole normaalia. Ja tämähän on aika järkeenkäyvä analyysi oikeastaan ehkä siitä, että miten homoseksuaalisuuteen on sitten suhtauduttu. Nyt me ollaan tietenkin siinä kiinnostavassa tilanteessa, että yleiset asenteet homoseksuaalisuutta kohtaan on muuttuneet todella paljon eri maissa tapahtuneen dekriminalisoinnin myötä, sen myötä kun homoseksuaalisuus on poistunut tautiluokituksesta, mutta silti on sellaisia spesifejä kysymyksiä, joista huomaa aina, että meillä on vielä tekemistä sen suhteen, että meillä olisi paitsi sukupuolten välinen, niin myös sit seksuaalinen tasa-arvo. Ja tätä tasa-arvon kysymystä tietysti saattaisi edistää myös se, jos vähän laajemmin miellettäisiin seksuaalisuuskin sellaisena asiana, joka ei ole näin jyrkästi kaksijakoinen, asiana, joka saattaa muuttua elinkaaren aikana. On tutkijoita, jotka puhuu tämmöisestä seksuaalisesta liukuvuudesta, fluiditeetista. Tietenkin on hyvä kaiken kaikkiaan niin kuin ymmärtää, että miten tosi monimutkainen ja komplisoitu se sukupuolen ja seksuaalisuuden välinen suhde on, kun ne on molemmat jo niin kuin sinälläänkin monimutkaisia ilmiöitä, niin sitten vielä kun me ajatellaan niitä yhdessä, niin siitäpä vasta sitten monimutkaista tuleekin. Ja sen takia mielestäni hyvä on tämä nyt jo edesmenneen erittäin tunnetun queer-tutkijan Eve Sedgwickin eräs aksiooma. Hän kirjoitti sellaisen teoksen kuin Epistemology of the Closet, kaapin epistemologia, jossa hän sitten esitti erilaisia tällaisia lähtökohtaisia oletuksia, eli aksioomia, joita hänen mielestään sukupuoleen ja seksuaalisuuteen liittyy. Ja niistä ensimmäinen, ja mun mielestä todella hyvä johtotähti ylipäänsä kaiken ajattelemiseen, oli se, että kaikki ovat erilaisia. Kaikki me ihmiset kaikkialla maailmassa ollaan kerta kaikkiaan erilaisia keskenämme. Ja niinpä sitten esimerkiksi samat seksuaaliset teot merkitsee eri ihmisille hyvin eri asioita. Joillekin seksuaalisuus saattaa olennaisesti liittyä genitaaleihin, joillekin taas ei. Jotkut voi kiihottua jostakin aivan muusta asiasta. Joillekin seksuaalisuus on erittäin olennainen osa identiteettiä. Toisille se saattaa sitten lopulta olla aika vähäinen, ei niin kauhean merkityksellinen osa, ja tämähän voi myöskin vaihdella elinkaaren mukaan. Joillekin seksikumppanin sukupuoli on todella ratkaiseva asia, toisille taas ei. Nämä ovat muutamia tällaisia niin kuin, otteita siitä Sedgwickin pitkästä listasta, joka tähän ensimmäiseen aksiomaan liittyy, ja niitä riittää, niitä aksiomia ja niitä listoja. Hänellä on aivan valloittava tapa kirjoittaa tällaisten erilaisten listausten kautta ja teoretisoida mielenkiintoisesti näitä kysymyksiä, mutta oikeastaan tässä tämä erojen erilaisuuden loputtomuuden idea on ehkä se, mitä itse halusin tässä nyt Sedgwickia siteeraten ottaa esiin. Ja tässä sitten Lyle Ashton Harris-nimisen yhdysvaltalaisen taiteilijan teos sarjasta The Good Life, joka hän kuvasi tuossa 90-luvun puolimaissa, ja halusi siinä sitten esittää erilaisia pareja, erilaisia perhemuodostelmia, pyysi tuttaviaan näihin poseeraamaan näihin kuviin, näissä poseerauksissahan nyt jo rupeaa usein monella tavalla sukupuoli huojumaan. Ensinnäkemältä saattaa ajatella, että tässä on
vasemmalla puolella nuori mies, oikealla puolella nuori nainen. Sitten kun rupeaa katsomaan sen sarjan muita kuvia, alkaa käydäkin ilmi, että itse asiassa nämä sukupuolet onkin luultavasti toisin päin. Ja tässä samassa sarjassa sitten hän käsittelee myös ikää, siellä on eri ikäisiä ihmisiä ja myöskin vanhempia ihmisiä, jotka sitten poseeraa niin sanotusti dragissa. Jälleen yksi osoitus siitä, että Freud oli aikansa toimija ja tuote, ja nyt me ehkä voidaan ajatella sitten sukupuolesta ja seksuaalisuudestakin vähän moninaisemmin. Ja nyt me oikeastaan päästään siihen mun viimeiseen pointtiini, eli siihen, että sukupuoli ei myöskään riitä. Eli kun me tutkimuksen puolella käytetään sellaista termiä kuin intersektionaalisuus, ja sitä on nyt mun mielestä näkynyt mediassakin jonkun verran, että se alkaa päästä tuohon yleiskielen puolelle, niin silloin me puhutaan siitä, että ihmisissä risteää hyvin monenlaisia eri tekijöitä, erilaisia eroja, jotka sitten vaikuttaa toisiinsa ja vaikuttaa siihen, minkälaiseksi meidän identiteetit muotoutuu. Eli me edustetaan paitsi jonkinlaisia sukupuolia, jos niin ajattelemme, jonkinlaisia seksuaalisuuksia, jos niin ajattelemme, niin myös sitten tietysti sellaisia asioita kuin vaikkapa jotain kansallisuutta tai etnisyyttä, ikää, asumme maantieteellisesti eri paikoissa, ehkä meillä on joku hyvin voimakas uskonnollinen vakaumus, ehkä ei. Meidän ruumiin kuntoisuus on hyvin monenlaista, sekin myös osittain ikään liittyen. Eli harvapa meistä ajattelee pelkästään esimerkiksi, että no, minä olen nainen. Vaan hyvin usein ruvetaan miettimään sitä myöskin vaikkapa sen kansallisuuden kautta tai mitä itselle voisi merkitä olla keski-ikäinen, valkoinen, suomalainen, nainen. Kaikki nämä asiat vaikuttavat toisiinsa. Ja ne on myös asioita, joiden yhteisvaikutuksesta meitä sitten määritellään ulkoapäin. Eli mehän ei pystytä, me pystytään tiettyyn pisteeseen asti itsemme määrittelemään onneksi ja siitä kertomaan, mutta yhteiskuntahan toimii myös niin, että ihmisiä jatkuvasti kategorisoidaan ja joskus myöskin vasten heidän tahtoaan. Mutta tällaista moninaisuuden periaatetta tässä intersektionaalisuuden mielessä, niin sitä halusin nyt sitten ottaa tähän esimerkillistämään näyttelijä Laverne Coxin sitaatin, jossa hän sanoo, että sellainen narratiivi, sellainen tarina, joka esittää, että kaikki transnaiset siirtyvät siihen naiseuteensa tietynlaisesta etuoikeutetusta miesasemasta, niin tällainen käsitys pyyhkii pois paljon olemassa olevia kokemuksia, ja tällainen käsitys ei ole intersektionaalinen, eikä se ymmärrä vaikkapa sitten sellaista kokemusta, että se transitio tapahtuu vaikka mustan tai ruskean miehen eletystä ruumiillisuudesta siihen transnaisen ruumiillisuuteen. Ja Laverne Cox on itse hyvin aktiivisesti toiminut transoikeuksien asialla ja hyvin näkyvästi antanut kasvonsa tälle transliikkeelle. Oikeastaan haluaisin ehkä nyt, jotta me päästään keskustelemaan yhdessä ja teidän kanssa, niin summata vähän tätä, mitä yritin tässä itse esittää. Eli sitä, että tämä sukupuolen moninaisuuden ja seksuaalisuuden moninaisuuden ja muuntumisen tunnistaminen ja myöskin näiden asioiden tunnustaminen ihan realiteeteiksi, niin tämä on nyt monessa mielessä ikään kuin siirtynyt teoriasta käytäntöön. Nämä asiat on sellaisia, joista tutkijat ja teoreetikot on puhunut hyvin pitkään, ja nyt me aletaan sitten olla siinä yhteiskunnallisessa vaiheessa, että tästä alkaa olla niin kuin aika laajalti tietoa ja laajalti myös sellaista konsensustakin, että nämä asiat on
on monimutkaisempia kuin pelkästään jako kahteen. Ja tätä osoittaa nyt sitten myös se, että tämä terminologia ja samastumisen mahdollisuudet on tällä vuosituhannella moninaistuneet aika valtavasti. Ja sitten kun tämä sukupuoli ja seksuaalisuus on asioita, jotka herättää ihan hirveästi emootioita, että kun näistä ruvetaan puhumaan näistä kysymyksistä, niin sitten aina tulee semmoista, että no eikö nykyään enää saa sanoa mitään ja eikö saa tehdä mitään ja minä en kyllä ala, kun kaikki ei ole niin kuin ennen. Niin yritin tässä myöskin osoittaa historiallisesti vähän sitä, että ei tämä ollut niin yksinkertaista ennenkään, mutta oma pointtini tämän alan kulttuuristen ilmentymien ja yhteiskunnallisten ilmentymien tutkijana oli se, että jos me aletaan nähdä ja tunnistaa ja tunnustaa laajemmin tätä moninaisuutta, niin se ei suinkaan tarkoita, etteikö ihmiset enää saisi olla miehiä tai naisia, etteikö ihmiset saisi olla niitä cis-heteroita, etteikö ihmiset saisi olla siinä kaksijakoisessa asetelmassakin, vaan sitä, että ihmiset saa olla kaikenlaista muutakin. Ja tämä on mielestäni sellainen erittäin tasa-arvoistava näkemys ja erilaisille sukupuolille ja seksuaalisuuksille tilaa antava näkemys. Ja mä voisin oikeastaan lopettaa tähän ja kiittää teitä. Kiitos. No niin, kiitos. Jälleen erinomaiset kaksi esitystä. Tiede menee eteenpäin. Me käsittelimme tänään erittäin monimutkaista ja haastavaa kysymystä yhtäältä biolääketieteen ja toisaalta taidehistorian käyttäytymistieteen näkökulmasta. Nyt on aika yleisökysymyksille ja ensin ojennan teitä. Ojennus kuuluu seuraavasti. Muistuta kysyjiä siitä, että kysymysten tulee olla tiiviitä ja napakoita. Ja että mikrofonia tulee käyttää. Mikrofonia sen takia, että vaikka me kuulemme teidät täällä, niin tämä menee striimauksena verkkoon. Ja verkkoyleisö kuulee teidän kysymyksenne vain ja vain, kun te saatte mikrofonin käteenne. Eli odottakaa, kunnes mikrofoni juostaan teille. Kun jaat puheenvuoroja, sano ääneen ja osoita kädelläsi, millä suunnalla salia puhuja on. Esimerkiksi seuraavaksi rouva salin takaosassa. Loput ohjeet on sellaisia, että en kehtaa sanoa niitä. No niin, puheenvuoroja, olkaa hyvä. Kun mitään ei kuulu, niin minä aloitan kysymällä Hannulta asian, joka nousi mieleen sinun esityksessäsi. Kun nisäkkäät lisääntyvät, jos tämä geenipuoli on kamalan pieni, niin hyvin nopeasti alkaa ilmetä kaikenlaisia perinnöllisiä sairauksia. Eli me tarvitsemme ison geenipuolin, jota sekoitetaan. Miksi näin ei tapahdu partenogeneettisessa lisääntymisessä? Miksi muurahaiset eivät degeneroidu niin kuin ihmiset degeneroituisivat samassa tilanteessa? Ei se degeneraatio etene loputtomasti sen takia, että sitten kun me ollaan sisäsiittoisesti lisännytty tarpeeksi pitkän aikaa, meillähän on muutamia kansoja arabimaissa, jotka niin kuin, jossa on hyvin tarkka sääntö siitä, että ei saa lisääntyä kenenkään muun kuin oman heimon sisällä. Niin sitten se loppuu, se kuolleisuus ja tautien ilmenemisen lisääntyminen samaan tapaan kuin me suomalaiset, me ollaan muutaman sadan perheen jälkeläisiä kaikki. Onhan meillä ne omat tautimme, mutta ei ne nyt sitten kovin yleisiä ole ja suhteellisen hyvin menee ainakin viimeaikaisten tulosten perusteella.
Se mikä tuossa suvuttavassa on etu, on se, että se on äärimmäisen tehokasta. Siis sitä tulee noita muurahaista ja hyönteistä niin kuin valtavalla vauhilla. Ei tarvitse sotkea kahta rakkautta ja parittelua, vaan sitä tuotetaan vaan. Niin kuin. Maailman herrojahan ne muurahaisetkin on. Joo, siis jos lasketaan eliömassaa, niin muurahaiset edustaa yli puolta maapallon eliömassasta. Muuten olen aivan samaa mieltä tästä kehityksestä. Minä olen sitä mieltä, että ihmistä paljon kehittyneemmät lajit ovat linnut ja matelijat, jotka tuottaa jälkiläisen pienessä paketissa. Ja nisäkkäät tehdään se aika sotkuisella tavalla. Leena-Maija, ole hyvä. Joo, mä mietin myös sitä, tätä hyvin pieni puoli versus sitten se, että tulee ulkoapäin jotain niin sanotusti uutta verta. Niin tämähän on myöskin niinku, tavallaan yksi pointti siihen, että miksi on myös hyvä asia, että ihmiset liikkuvat ja kaikki ei pysy niissä ihan samoissa kylissä ikuisesti. Ja että on joku syykin sille, että tätä tällaista niin kuin muuttoliikettä sun muuta on. Että jos me oltaisiin kaikki ihan vaan pysytty niissä 200 perheessä, niin kuten sanottu, niin lopputulos olisi ollut huono. Leena Palotie tiivisti tämän aika hauskasti aikoinaan, kun sitä häntä haastateltiin, että tuomittaja kysyi, että minkä takia kannattaa tutkia näitä tämmöisiä harvinaisia suomalaisen tautiperimän tauteja. Niin Leena vastasi, että niitä pitää tutkia nyt ennen kuin Suomi sekoittuu ja taudit häviää. Niin, kun ihmiset ikävä kyllä saattaa sitten olla terveempiä. Niin. Aivan. No nyt olisi aika yleisökysymyksille. Herra siellä vasemmalla. Odota mikrofonia. Ole hyvä. Kommentti tuolle Hannulle, kun sä sanoit, että niitä lapsia, joilla on interseksiongelma, on iso määrä. Mä itse toimin 5 vuosikymmenellä lääkärillä ja siitäkin valtaosa naisten tautialueella. Enkä tänä aikana tavannut kuin yhden tällaisen kyseisen tapauksen. Toinen, mikä kommentti siihen liittyy, että on tietenkin niin paljon siihen liittyviä epämuodostumia siitä interseks-ilmentymästä, että ne vaatii lääketieteellisiä kirurgisia toimenpiteitä sen vuoksi, että ne ovat epämuodostuneita, että saadaan elintoiminnat kuntoon. Eli joo, tuo skaala viittaa, että niitä muistini mukaan on noin 4%, tarkoittaa noin 200 vuodessa. En tiedä, onkohan nulla uusempia tietoja. Kyllä se aika totta on. Mä olen itse lastenpatologi ja mulle lasten syöpä on joka päivästä. Et se on aika tavallinen mun maailmassa. Sitten taas jossakin terveyskeskuksessa on äärimmäisen harvinainen. Et ehkä tämä mun yleistäminen on siis sitä, että me lasten klinikalla nähdään niitä paljon. Sitten kysymyksiä. Herra siellä oikealla. Mikrofoni tulee suorastaan juosten. Kiitos. Olisin kysynyt, että kun kuulimme aika tarkan selostuksen siitä, miten biologinen sukupuoli kehittyy, niin olisin halunnut kuulla myöskin, mitä tiede nykyisin sanoo psykologisen sukupuolen kehittymisestä? Vaan meistä kumpikaan ei taida olla psykologi. Ei, ainoastaan mitä mä voin sanoa tästä homoseksuaalisuudesta. Ja siis se on sillä tavalla paradigma, että paradoksaalinen, että homoseksuaali henkilö ei lisäänny, jolloin se ei voi olla perinnöllinen. Kuitenkin se on hyvin voimakkaasti niin kuin sitoutunut ihmisessä, että jos joku on homoseksuaalinen, hän on varsin selkeästi koko elämän homoseksuaalinen. Nyt vähän vastikään julkaistiin sitten ihan vähän aikaa sitten semmoinen tieteellinen artikkeli, joka liitti sen yhden proteiinin tasoihin. Että se ei ole niin kuin geenimutaatio eikä mitään, mutta se on geenin ilmentymistaso määrittelee sen, että tuleeko heteroseksuaali vai homoseksuaali. Ja se kuulostaa ainakin lupaavalta löydökseltä. En tiedä, tuleeko se olemaan osoittautumaan todeksi. Se on upo uusi löydös. Mutta se voisi, se niin kuin mallina selittäisi ehkä sitten, miten tämä niin kuin näin selkeä ero hetero- ja homoseksuaalinen henkilö niin voisi syntyä sikiökehityksen aikana. Mä silleen pikkusen monimutkaistaisin että kun me nyt siis tiedämme, että on nais- ja mieshomoseksuaaleja, eli lesbot kuitenkin sitten lisääntyvät ja synnyttävät, siis ovat myös äitejä. Ja sitten on tietysti näitä tällaisia parisuhteita, joissa
homomiehet on olleet heteroliitossa esimerkiksi pitkään ja saaneet lapsia ja sitten siirtyvät kuitenkin elämään homoseksuaalista elämää miessuhteessa myöhemmin, niin he ovat sitten saaneet kuitenkin niitä lapsia. Ja, et tääkin on monimutkaista. Biseksuaalisia niin, ihmisiä on niin, olemassa. Niin. Joo. Hmm. Ja kuten tässä niin kun todettiin, niin kun nämä on myös osittain saattaa olla semmoisia niin kun elämänkaariasioita ja mikä on mahdollista myös sosiaalisesti missäkin, niin tämä kaikki vaikuttaa tietenkin silleen, että jotta ei olisi liian yksinkertaista. Ei varmasti ole. Kysykää nyt, tai minä olen kysellä teiltä. Anneli, ole hyvä. Kiitos. Kysyn tämmöisen biologisen kysymyksen Hannulta. Näistä alligaattorista ja vastaavista, joissa se lämpötila vaikuttaa, niin miten, minkälainen se lämpötila range siinä on, että nyt ilmastonmuutoksen yhteydessä, kun lämpötila nousee, niin onko mahdollista, että se sellainen lämpötilan nousu, niin kuin mitään muutamia asteita nyt sitten maksimissaan, kun se nousee, niin tuleeko sitten vain naarasalligaattoreita ja vastaavasti muissa, että johtaako tämä tätä kautta sitten sukupuuttoon, että tulee vaan toista sukupuolta. En usko alligaattoreiden osalta, mutta kyllä pohjoisten lajien osalta jo silloin, kun se sukupuoli määräytyy lämpötilan perusteella, niin voi tapahtua sukupuuttoja. Siis Afrikkahan kaikista vähiten niin kuin kärsii ilmastonmuutoksesta, kun siellä on muuten aina kuitenkin vaan kuuma. Mitä muita lajeja on kuin tämä alligaattori, jonka kerroit? Nyt heitit pahaa. Mä tiedän, että on siis kaloissa on paljon tätä. Ja sitten varmasti muita, mutta se, että voisi kuvitella, että kalalajeissa niin tämä on ehkä kaikista uhotuminta. Kiitos. Ehkä pidetään me jatkokommentoinnista tässä teemassa. Tässä saattaa olla avanto-ujia täällä. Sitten kysymyksiä. Nyt ei ole kättä pystyssä, joten minä tartun mikrofoniin. Me tiedämme antiikin Kreikasta, että sikäläisissä teksteissä, taiteessa käsiteltiin homoseksuaalisuutta hyvin avoimesti. Eli tämä on hyvin kulttuurinen ilmiö, tunnettu ilmiö, ollut iät kaiket. Joskus kulttuurinen kieltäminen on ollut vahvempaa, niin kuin joissakin nykykulttuureissa. Leena-Maija viittasi siihen, joskus se on ollut paljon sallivampaa. Oikeastaan kysymys teille kummallekin. Ensin Leena-Maijalle, sitten Hannulle. Reflektoi tätä kulttuurisuusulottuvuutta taidehistorioitsijana. Ja Hannu, kun olet tekemisissä, ehkä niinkään ei patologina, mutta lääkärinä vanhempien kanssa, joille syntyy tällainen lapsi, selkeästi transsukupuolinen tai muuten erilainen, niin mikä on heidän reaktionsa siihen? Voiko sitä yleistää? Leena-Maija, aloita. No, taidehistoria on hirveän laaja alue ja tässä on tullut ehkä monen kertaan esiin se, että eri kulttuurit myöskin niin kuin mieltää tämän maskuliinisuuden ja feminiinisyyden ja sen merkitsemisen hyvin eri lailla keskenään ja eri aikoina sitä on tehty eri tavalla. Mutta ehkä semmoinen mielenkiintoinen yksi visuaalinen asia, jota voisi tarkastella suhteessa nyt vaikka sitten siihen homoseksuaalisuuden asemaan ja aika jyrkkäänkin muutokseen siinä on se, kun ja tämä on oikeastaan liittyy muotiin ja muodin historiaan, että kun miehet alkoivat pukeutua mustiin, miehet alkoivat pukeutua pukuun ja alkoi syntyä tällainen maskuliinisen tyylin ilmentymä myöskin, niin siitä ruvettiin rajaamaan hyvin voimakkaasti. Tästä ehkä hyvä esimerkki on tuo brittikulttuuri, ja jos me ajatellaan niin kuin brittitaidehistoriaa ja miesten esityksiä, kuvallisia esityksiä siinä, niin siellähän on ollut hyvin voimakkaita tällaista niin kuin miessosiaalisia yhteenliittymiä. Me tiedetään näistä miesten klubeista, jonne ei naisilla ollut ikinä asiaa, ja onhan niitä ollut täällä muuallakin, mutta mutta se semmoinen tietty niin kuin keskiluokkaisen tai yläluokkaisen miehen visuaalisen hahmon
kehittyminen niin, että siitä alettiin poistaa sellaisia niin sanotusti feminiinisiksi miellettyjä piirteitä, niin se alkoi tapahtua oikeastaan yhtä aikaa, kun sitten homoseksuaalisuuteen alettiin esimerkiksi Britanniassa suhtautua hyvin kielteisesti, ja myöskin sitten lainsäädäntöhän on ollut aika kovaa siellä homoseksuaalisuutta kohtaan. Et siinä on ehkä sellainen yksi, kun katsoo niin kuin vanhaa brittitaidehistoriaa, niin on mielenkiintoista katsoa sitä, kuinka miehiä esitetään. Ja myös tietysti ylipäänsä se, että miten miesten vartaloa on verhoiltu taiteessa. Et jos ajatellaan niitä antiikin veistoksia tai vaikka maalauksia, siellähän nähdään paljon alastomia miesvartaloita. Vielä renessanssin aikaankin se on mahdollista, ja sitten alkaa niin kuin se verhoilu. Että myös suhtautuminen miehen ruumiillisuuteen on sitten niin kuin pikkuhiljaa muuttunut länsimaisessa taidehistoriassa. No, Paavo Nurmi viuhahtaa meillä edelleen. Kyllä, kyllä. Meillä onkin sitten taas omanlaisia piirteitä meidän taidehistoriassa. Hannu. Kaikki vanhemmat rakastaa sitä syntyvää vauvaa. Se on ihan selvää, että se on se perimmäinen tunne, että ne haluaa, että ihanaa se on siinä. Että oli se vauva minkälainen tahansa. Se epäselvä sukupuoli on mitätön asia. Se ei vaikuta äidin rakkauteen millään tavalla. Ja siitä äiti-lapsisuhteesta tulee täysin normaali. Ei sekään, että sulla on niin kuin siellä kohdussa amputoitunut joku raaja amnion jänneoireyhtymässä ja se lapsi on se kädetön syntyessä. Ei sekään vaikuta äidin rakkauteen. Et siis se on niin mahtava voima, että se peittää kaikki nämä. Ja sitten jopa kun mennään ääritilanteeseen, että lapsi kuolee, niin meillä on se periaate, että se, jos äiti haluaa, niin näytetään hänelle ja isälle. Ja pyritään siihen, että ne uskaltaisi mennä katsomaan tätä kuollutta lasta sen takia, että mulla on yksi esimerkki tästä. Me otetaan aina sen takia, että jos tämä herää tämä halu myöhemmin, niin valokuvan näistä. Ja yksi äiti 10 vuotta myöhemmin lapsen kuoleman jälkeen halusi nähdä yhtäkkiä sen lapsen. No sitten me mentiin vanhoihin arkistoihin ja löydettiin se diakuva siihen aikaan. Otettiin sitä kopia ja lähettiin äidille, hän oli ikuisesti kiitollinen. Vaikka oli se lapsi minkä näköinen tahansa syntyessä, niin on parempi, että sen äiti näkee se. Muuten siitä tulee semmoinen kammo, semmoinen pelko, että ei se ole niin kauhea, että ei sitä uskallettu edes näyttää mulle. Ei semmoista ole olemassa. Mä voisin vielä kommentoida tuon sen verran siis niin kuin, sitten taas täältä omalta tutkimusalaltani, että nyt kun tämä tällainen intersukupuolisten tietoisuus siitä, että on paljon muita samanlaisia ihmisiä, tai voi olla, että heillä on hyvin erilaisia nämä ruumiilliset ilmentymät, mutta kuitenkin, että he sijoittuvat ikään kuin siihen samaan kategoriaan, niin kun tämä on vahvistunut nyt, mitä ilmeisimme viime vuosina tosi paljon, niin ymmärtääkseni myöskin sitten se sellainen kriittinen suhtautuminen heidän taholtaan siihen, että jos on varhain hyvin radikaalisti korjattu, on aika voimakasta, mutta sitten voi ajatella taas semmoisena positiivisena aspektina sitä, että siinä on taas sitten tarjoutuu vahvistusta semmoiselle ajatukselle, että tämäkin on olemassa olevaa ruumiillisuutta ja meitä on monta, ja minä en olekaan se maailman ainoa. Ja tämähän on yksi hyvä asia, jonka internet on itse asiassa, ja tämä meidän nykyinen siellä mahdollistuva kommunikaatio mahdollistunut, se on sitten tuottanut paljon muutakin, mutta että tämmöisiä niin kuin yhteisöjä syntyy, ja yhteisöt voi vahvistaa sisäisesti itseään, ja ikään kuin mahdollistaa sitä jälleen toisenlaista sukupuolisena olemista. Vai miten ajattelet, Hannu, tämmöisestä? Kyllä, näin on tapahtunut, ja siis nämä on tärkeitä foorumeita. Siellä on netissä ihan joka ryhmälle oma sivustonsa. Ole hyvä. Lähemmäs. Myös kommentoida tuohon, että se mitä mä oon netistä lukenut, niin oon ymmärtänyt, että tämä intersukupuolisuus olisi myös jotenkin vanhentunut, että nämä naiset ja miehet ei halua sitä termiä käytettävä, että he haluavat, että heistä puhuttaisiin miehiin mieluummin, että ovat naisia ja miehiä, joilla on
havainnoitu jonkinlainen DSD, eli Disorder of Sex Development. Ja sen takia tämmöisessä sukupuolikeskustelussa olisi ehkä parempi myös erottaa tämmöinen DSD ja sitten transgenderismi. Mutta mä haluaisin kysyä teiltä, kun te edustatte ja olette opiskelleet ja työskentelette erilaisilla tieteenaloilla, nyt tämmöinen hyvin materiaalinen, luonnontieteellinen ala ja sitten tämmöinen kulttuurin tutkimus. Niin, ja vielä kun tutkitte ikään kuin, että tämmöinen gender- ja seks-asetelma on siinä, niin suomeksi vaan molempiin termeihin viitataan sukupuolella, niin mitä teidän aloilla, miten niissä keskustellaan autokynefiliasta? Autokynefilia. Miten teidän aloilla keskustellaan tästä? Määritteletkö sen vielä niin, että... Mitä sit, mä en ole koskaan kuullutkaan niin, yleisökin tietää. No kun mä en ehkä ihan osaa sitä itse määritellä, että mä törmään tähän termin. Tämä on siis seksologien määrittelemä termi, eli autokynefilia on yksi seksuaalisuuden muoto, mutta sitä pidetään parafiliana, perversiona. Että, ja se siinä onkin, mikä mä olin, että... Jos olisi ollut teille, että te olisitte voinut siitä kertoa, mitä siitä kerrotaan, mitä sitä tutkitaan? Se on, anteeksi, ja mä olen 65, mun terminologian tämä enää. Mäkin totesin tuossa, että terminologia menee näillä aloilla siis niin kovaa kyytiä eteenpäin, että on täysi työ pysytellä perässä. Siis mäkään en nyt suorilta jaloilta edes... täysin tunnista tuommoista keskustelua ja aihetta, siis mä vaan ajattelin, että liittyykö se siis jotenkin johonkin, autokynofilia kuulostaa siis naisten yksinään itse erotiikalta, niin, eli niin, masturbaatiolta, mutta onko jotain muuta? Sillä vietetään, että se olisi niin kuin yksi tällaisen transgenderismin niin kuin ilmentymänä, että koska se näiden henkilöiden, tai ilmeisesti nämä tutkijat on tutkinut ja huomannut sitä, että sitä on miehillä, mutta näillä miehillä on yleensä myös jonkinlainen narsistinen persoonallisuus. Heidän viettinsä kohdistuu heihin itseensä. Ja sitten mä olisin, että koska tästä ei löydy suomeksi mitään, tästä on vain englanninkielistä tutkimusta, ja mä, että miten tästä puhutaan siis Suomessa? Mutta jännittävää, että varmaan setä-asiantuntijat pystyisivät tästä kertomaan, mutta se, että me kyllä pudotaan laudalla. Eli niin, sukupuolen moninaisuuden keskuksesta, mutta mä vaan niin kuin mietin, että se on mielenkiintoinen terminologisesti, jos ajatellaan, että siinä on se auto, eli itseensä viittaava, ja sitten kyno, joka viittasi naisiin, ja sitten se filia, joka viittaa johonkin läheisyyteen, ja tota, että mikä tämä yhdistelmä on. Mutta tämähän on hirveän mielenkiintoista, että ylipäänsä niin kuin nykypäivänä tämä perversion käsite on aika problemaattinen, koska mistä me lähdetään sitten taas sitä määrittelemään. Mutta täytyy ihan itse ottaa tästä selvää, koska nyt tuli niin sanotusti tutkijalle tiedon rajat vastaan. Se on hyvä. Joutuu opiskelemaan lisää. Kiitos. Erinomainen haastava kysymys. Ehkä voitte vaihtaa ajatuksia siitä tilaisuuden lopuksi. Hei, Anneli. Kiitos. Voin Wikipediasta kertoa, mitä tämä termi tarkoittaa. No niin, kiitoksia. Lääketieteen alalta. Seksuaalinen fantasia, jossa mies kiihottuu ajatuksesta, että on nainen ja naisen roolista seksissä. Toinen miehestä naiseksi transseksuaalisuuden muodoista. Näin sanoo Wikipedia. No se on aina oikeassa, joo. Sehän make sense, joo. Se oli tarkka selitys. Joo. No joo. Niin en puhuisi ehkä perversiosta todellakaan. Mielenkiintoista. Kuten sanoin, äärimmäisen monimutkainen aihe. Kaiken kaikkiaan, ja tieteellä on tässä vielä paljon tehtävää. Kysymyksiä siinä, ole hyvä.
Yes, kiitos paljon. Tässä olisi tuolle... Lähemmäs. Leena-Maijalle kysymys, että miten sä näet sukupuolen ja seksuaalisuuden käsityksen ja roolin kehittyvään kulttuurissa ja yhteiskunnassa? se on erittäin, kaikki pyörii sen ympärillä. Erittäin suppea kysymys. Itse asiassa mä oon nyt tehnyt näitä hommia tuolta jostain 90-luvun alkumaista, ja tässä ajassa on jo hirveästi ehtinyt tapahtua sellaista, jota pidän, jos nyt voi puhua niin kuin kulttuurisesta ja yhteiskunnallisesta edistyksestä, niin paljon on tapahtunut sellaista, että eläminen on hirveän monille ihmisille nyt paremmin mahdollista liittyen siihen, että käsitykset sukupuolesta ja seksuaalisuudesta on moninaistuneet. Ja tämä on näin tutkijan näkökulmastakin hieno ja hyvä asia, ja siinä on ollut myöskin siis aktivisteilla tosi iso merkitys ja sellaisella yhteiskunnallisella aktivismilla, mitä on tehty, mutta myös ihan sitten tutkimustiedolla tietenkin, ja on ollut hienoa olla mukana semmoisessa jatkumossa. Ja nyt sitten jännittävää on se, että aina näyttää, kun inhimillisestä kulttuurista puhutaan, niin näyttää tulevan sellaista aaltoliikettä tai sellaista backlash-ilmiötä, että sitten tulee sellaista iskua takaisinpäin, ja kun jotkut asiat edistyy, niin sitten tuleekin jotakin semmoisia niin kuin konservatiivisuuden piikkejä vastaan, ja kyllähän mun mielestä tällä hetkellä on monia semmoisia ilmiöitä, joita ei oikeastaan olisi, sanotaan, 10 vuotta sitten uskonut ehkä näkevänsä, mutta toisaalta en mä tiedä, mitä tämä sitten on, 2 askelta eteen ja 1 taakse, mutta mä pidän hirveän isona asiana sitä, että mekin istutaan tässä nyt Studia Generaliassa keskustelemassa monelta kantilta sukupuolesta ja seksuaalisuudesta kaikessa rauhassa. Ja sitä, että tämä terminologia on monipuolistunut, ja kuten tässä huomattiin, niin se on myös kauhean hienojakoistunut. Ja myös ehkä se, että jos ajattelee, että me itsekin tutkin kulttuuria ja sitä, miten muita ihmisiä esitetään ja luokitellaan, niin myös sitten se ihmisten just se itsemäärittely ja se, että voidaan sanoa, että hei, että mä en mielestäni kuulu tuohon kategoriaan, vaan tähän, niin mun mielestä sekin on sellaista, mitä tutkimustieto niin kuin mahdollistaa. Ja mä toivon, että tämä tieto palvelee jatkossa myöskin ihmisten elämää, eikä käy niin, että sitten niin kuin tämä menee niin atomistiseksi, että sitten me ei enää pystytä keskustelemaan. Se on tietysti aina yksi mahdollisuus. Mutta kyllä mä olisin sitä mieltä, että tutkimusala on, jos mä ajatellaan, niin kuin Hannu sanoi, kaikki pyörii sen ympärillä, niin tämä on semmoinen aihe yhteiskunnallisesti ja kulttuurisesti, että näyttää pysyvän myöskin sellaisena kuumana perunana, ja just sen takia me tarvitaan sit sitä analyyttistä tietoa, ja me tarvitaan sitä, että me voidaan tarkastella sitä myös niin kuin tutkimuksen termein, ja sitten on hienoa, jos ne termit löytää myös sitä yleisempää käyttöä. Ja kyllä mun mielestä siihen suuntaanhan tässä ollaan menty, mutta mä toivon, että myös semmoinen tietty konservatismi, joka on ollut aika vahvasti näkyvillä, niin että me sitten kohta liikutaan johonkin toiseenkin suuntaan tästä. Tieteessä kaikkea voi kysyä ja kaiken voi kyseenalaistaa. Se on ainoa tie eteenpäin. Hannu. Yhden asian mä vielä haluaisin tähän loppuun heittää sen takia, että se kun moni ahdistaa ilmastonmuutos, hiilijalanjälki. Mä tein sen nettitestin ja mä sain määritelmän, että mä olen uhka menneisyydestä. Nyt mua ahdistaa tämä lasten syntyvyyden puu, noin pienuus. Ja jos se laskee tästä vielä
alaspäin, meillä koko yhteiskunta romahtaa. Siis meillä ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin pyytää kaikki maailman pakolaiset tänne tuottamaan sitä työvoimaa, jota me tarvitaan tämän yhteiskunnan pyörittämiseen. Ja tämä on äärimmäisen vakava juttu, koska tämä lasku on tapahtunut niin nopeasti, eikä ole mitään pohjaa näkyvissä. Tämä enempi ahdistaa minua kuin ilmastonmuutos. Kaikesta sinäkin ahdistuu. Ja nämä ehkä vähän liittyy myös toisiinsa tietenkin tämä ilmastonmuutos ja osittain. Joo, mutta, mutta kun puhuttiin siitä pienten poolien ongelmallisuudesta ja siitä, että muutenkin meidän nyt täytyy ehkä ottaa ihmisiä enenevässä määrin tälle suunnalle, niin se myös osittain sitten ratkaisee tätä huolta. Näin se on. Koska ihmisethän parittelee myös muusta syystä kuin lisääntyäkseen. Niinpä. Jotkut. Niinkö? Tämä on mitä suurimmassa määrin yhteiskunnallinen ja kulttuurinen ilmiö, niin kuin sanoin hetki sitten. Ja tähän liittyy paljon surullisia tarinoita. Yksi sellainen löytyi Valkokankaalta 2-3 vuotta sitten noin. Eli kertomus englantilaisesta matemaatikosta Alan Turingista, joka tutkimusryhmänsä kanssa onnistui ratkaisemaan Enigma-salakirjoituslaitteen arvoituksen. Ja tällä tavalla jouduttiin toisen maailmansodan päättymistä. Sai kiitokseksi tästä huomattavan kunniamerkin, mutta sitten homoseksuaalisuutensa takia, joka tuolloin oli ankarasti kriminalisoitu Britanniassa, niin kärsi siitä sitten monella tavalla. Kuitenkin me tiedämme historiasta, että suhtautuminen homoseksuaalisuuteen, heteroseksuaalisuuteen ja kaikkeen siltä väliltä on vaihdellut vuosisatojen, vuosituhansien aikana äärimmäisyydestä toiseen. Miksi erilaisuus on niin kummallista? Onko sille biologinen perusta? Suojaako se meitä joltain? Onko sille kulttuurinen perusta? Suojaako se meidän kulttuuriamme joltain? Hannu aloittaa. Tuohon on mahdotonta vastata. Ei se ainakaan biologinen ole se perusta. Ja oliko se Matti Huttunen, joka sanoi, että jokaisessa meissä asuu pieni homo. Se on se, että kulttuuri taas on säädellyt sitä, niin kuin, tai ihan valtiojärjestys on säädellyt sitä, että missä määrin sitä on uskaltanut tulla ulos kaapista. Ehkä niitä aaltoja ei loppujen lopuksi, niin kuin näiden henkilöiden määrä on varmaan aika normaali, tai siis sama vuosi sadasta toiseen, mutta toiset pysyivät kaapissa koko elämänsä ja toiset tuli ulos. Ja nyt on paljon helpompi olla julkisesti mitä tahansa, eikä se ketään hetkauta. Meidän kulttuurissamme. Leena-Maija. Niin, ja ikävä kyllä se tietysti joitakin vieläkin hetkauttaa, mutta kyllähän tässä, niin kuin sanoin, iso muutos on tapahtunut. Tämä on ihan hirveän mielenkiintoinen ja iso kysymys. Mä olisin sitä mieltä, että on semmoisia kulttuurisia käytäntöjä, jotka alkaa todella, jotka kohdistetaan lapsiin hyvin varhaisessa iässä, jotka ikään kuin kouluttaa pelkäämään ja varomaan erilaisuutta. On meilläkin niitä sellaisia kaikenlaisia lastenloruja, vanhoja ja muita, jotka on sellaisia niin kuin pelottelevia suhteessa erilaisuuteen. Tämä on hirveän iso kysymys, että miksi tällaista tarvitaan, miksi eihän kaikki ihmiset kuitenkaan käyttäydy tällä tavalla eikä varoittele lapsiaan muunlaisista ihmisistä. Ja sitten kun mä itse just koitin tuossa painottaa sitä Sedgwickin aksiooma-asiaa, niin mun mielestä se on siinä mielessä jännittävä se erilaisuuden pelko, että kyllähän jokainen ihminen on myös toiselle ihmiselle. Että jos niin kuin oppii näkemään sen, myös sen oman erilaisuutensa, niin silloinhan ikään kuin siinä, että näkee sen, että toinen on erilainen kuin minä, mutta minä olen myös erilainen kuin se toinen, niin se erilaisuushan asettuu silloin
Se on ehkä vaan se suhde meidän välillä, eikä se ole mitään sen kummallisempaa. Se ei ole myöskään se toisen ihmisen ominaisuus. Ja erojahan voi ajatella myös tällä tavalla. Ja olen myös sitä mieltä, että siitä toisen vieraan pelosta voi oppia pois kohtaamalla toisia. Niin, samanlaisia me ollaan kaikki. Siitä Alan Turing-elokuvasta vielä täytyy mainita, että siinä vedettiin pikkusen mutkat suoraksi. Puolalaiset matemaatikot, joilla oli iso rooli, niin on kyllä unohdettu elokuvasta ihan kokonaan, mutta se on toinen tarina. Lisää kysymyksiä. Mä en voi koko ajan olla täällä äänessä, kun mä oon vaan puheenjohtaja. Rouva siinä keskellä, täältä tulee. Osaatteko sanoa tällaista, että onko mahdollisesti aseksuaalisuus lisääntynyt? Vai onko seksuaalisuus pysynyt samana? Mutta nyt kun on kaikki ehkäisykeinot, niin ei lisäännytä. Et miten tämä aseksuaalisuus, siis täysin haluttomuus seksi? En tiedä mitään tarkkaa tästä, mutta kuuluu, että Japanissa on hyvin paljon naisia, jotka asuu mielellä ihan halutusti yksinään, eikä halua muodostaa parisuhdetta. Että varmaan ehkä tämä on jossakin päin maailma ainakin aika yleistä. Mutta tämä on vaan tämmöistä hataraa. Mä en osaa mitään lukuja heittää pöytään. Mäkään en osaa sanoa mitään niin määrällisesti. Nämä on aina vähän kinkkisiä kysymyksiä, nämä, että mikä lisääntyy ja mikä ei. Mutta aseksuaalisuushan on ollut hyvin pitkään kuitenkin semmoinen hyvin, mitä mä sanoisin, että sitä on jotenkin niin kavahdettu todella paljon, ja se on ollut erittäin epänormatiivinen asia, koska lähtökohta kuitenkin on ollut se, että seksuaalisuus on se luonnollinen lähtökohta, ja jopa niin, että hyvin laaja ajatusmalli on ollut se, että ihminen ei voi elää onnellista elämää, jollei se toteuta itseään seksuaalisesti. Ja kyllä mä itse näkisin tämmöisenkin normin aika problemaattisena. Mä en usko, valtavasti tässä esimerkiksi lähitulevaisuudessa lisääntyisi se, että ihmiset ei koe minkäänlaista seksuaalista halua. En sellaista pysty näkemään, mutta mun mielestä on ihan mielenkiintoista, jos vaikkapa semmoiselle eletylle ruumiillisuudellekin alkaisi olla jonkunlaista sosiaalista tilaa. Että ihmisen ei tarvitse myöskään niin kuin olla superseksuaalinen ollakseen onnellinen. Että kyllähän niin kuin, kyllä sen voi kääntää niin kuin näinkin päin sen ajatuksen. Rouva siinä vasemmalla edessä. Ja mikrofoni lähelle. Kiitos. Olen lukenut tässä, ja minulla on vielä kesken tämmöinen norjalaisen aivotutkijan Kaja Nordgrenin kirja, joka kertoo, eli ainutlaatuiset aivot. Ja siellä sitten eräällä sivulla oli tämmöinen lause, että pienelle lapselle 2-3-vuotiaana kehittyy tämmöinen erilaisuuden sietäminen, ja jos se ei niin kuin oikealla tavalla kehity, niin sitten me emme siedä niin kuin kovin tätä erilaisuutta. Että oletteko kuulleet tämmöistä? Kyllä se näin on, että ensimmäisten vuosien aikana ihmistä tulee se persona, joka toteutuu sitten aikuisena. Nämä ensimmäiset vuodet, mikä nyt on Freudin teoriassakin tärkeä, niin kyllä todella pitää paikkansa. Aivojen plastisuus laskee huomattavasti sen jälkeen, eli niiden muokkautuvuus ei enää toteudu, vaikka mitä tapahtuisi. Ihminen oppii kyllä, mutta ne luonteenpiirteet ja ajattelumallit ja tunteet ja identiteet, ne on niin kuin hyvin varhaista perua. Suomeksi pieniä on pidettävä paljon sylissä. Vielä kysymyksiä? Seurakunta vaikenee. Sitten on ehkä hyvä hetki tehdä kaksi asiaa. Ensimmäinen asia.
Kerro lopuksi, että Studia Generalia jatkuu seuraavalla viikolla torstaina 17.10. tässä samassa paikassa. Tiede on kivaa. Ja sitten ihan ilman ohjetta osaan hoitaa sen viimeisen asian. Ehdotan, että kiitämme kumpaakin esiintyjää hyvin perinteisellä tavalla läpsyttämällä käsiä yhteen. Kiitos. Kiitos. Ja kiitos yleisölle.